Tervetuloa striimausteknologian tutoriaalin pariin. Tässä on tämmöinen äänikortti. Ja siitä lähtee RCA-piuha. RCA-piuha menee tänne Master 2:een. Eli täältä lähtee sitten soitanta kännykkään. Mutta kulkeakseen kännykkään sen soitannan täytyy lähteä mikseristä, päätyä äänikorttiin ja sitten äänikortin perässä on ilmeisesti perinteisellä USB-C-liitännällä oleva. Tämä tulee täältä takaa. Niin tämä menee sitten äänikortin perään, eikö siis kännykän perään. Ja sitten voi aloittaa Twitch-striimaamisen, mutta sen lisäksi toi kännykkä pitää kiinnittää tohon, että me saadaan niinku se kuvakulma tänne näin, että sitten tulee tämmöinen kuvakulma siihen striimaamiseen. Okei. Mutta sitten mulla on tämmönen uphorja täällä, mikä on hyvä. Ei siinä ole mitään ongelmaa, mutta kun tässä ei ole omaa virtalähdettä, niin silloin kun se liitetään tämän kännykän USB-C-liitäntään, niin silloin se käyttää, tämä kännykkä ei joudu pärjäämään ainoastaan omalla virrallaan, vaan silloin myös toi uphorja joutuu pärjäämään tämän kännykän virralla sen striimausprosessin ajan. Ja me ei tiedetä, onko ne varsinaisia virtasyöppöjä. Joten sen takia mulla on nyt lainassa tämä. Koska täältä saa... Kato, mites näkyisi kunnolla? Täältä saa kato sitä virtaa. Tää menee sitten taas USB-piuhalla tonne jatkojohtoon. Et sit se saa niinku, tässä saa niinku oikein klikata, että kumpaa se käyttää virtana. Käyttääkö se sitä laitetta, mihin se on liitetty, vai ottaako se itsenäisesti virtansa. Niin se sit taas menee tämmösellä tänne. Toi valkoinen tossa. Eli RCA tänne, niin tässä näkee myös punaiset valot, jos se meinaa se ääni särkee. Tuossa on kuulokeliitäntä, että voi monitoroida, miltä se miksaus kuulostaa. Ja sitten tuolta lähtee kännykkään. Ja ilmeisesti tämä palikka on sitten se, mikä tekee sen, niin kuin tulkitsee, se muuttuu ikään kuin line-in sisääntuloksi se kännykän USB-C-liitäntä tämän johdon myötä. Mä en tiedä, mikä johto tämä on. Niin mä joko palautan ne nyt, tai sitten, no mä aion neuvotella siitä, kun ei se sanonut, että sillä olisi akuuttia tarvetta tälle vielä. Joten mä aion neuvotella asiasta. Se menee, tää menee tohon, tosta lähtee kännykkään ja tosta lähtee virtaan. Ja kännykkä kykenee striimaamaan noin 2 tuntia 43 minuuttia yhtä soittoa. Se on loistava tulos, koska mä en jaksaisi edes... Mua rupeaa sattumaan, niin mä en jaksaisi edes enempää striimata. Ja siihen jäi vielä 18% akkuun. Sitten meillä on täällä tää savukone. Niin se savukone oli ihan hemmeti hyvä. Katoppa, tää savukoneneste maksaa 30-50 euroa. Mutta tuolla on, se ei näy nyt paljoakaan. Kato, näin paljon jäi vielä jäljelle. Eli pystyy vielä vetämään yhden Peteradion varmasti. Vaikka tussauttelisikin savukoneella. Ja sitten tosiaan, sitten vielä estetiikkapuoli, niin tää kangas me laitettiin äidin kanssa nastoilla tonne. Ihan saakelin kova. Ja sit aivan upea. Mä rakastan tätä niin paljon, kun savukone laitetaan tohon, ja sit se niinku tussauttaa tähän. Ja tää on ihan uskomattoman hieno. Tässä menee tämmöset ledit, mitkä mä sain Norjasta lahjoituksena. Ne menee niinku tuolta kiertää, ja sitten se menee tuosta psykedeellisen kankaan alta. Siinä on lonkku. Ja sitten täältä mä monitoroin miksausta. Tähän mä puhun.
Ja sitten täällä menee kans LED, ei huomaa tosta, ne menee tänne alle. Ja sitten tossa on mun koristekumppanit ja tuolla on mun hattu. Tätä mä en uskaltanut käyttää sen takia, koska tää vaatis sitten, tää ottaa virtansa siitä kännykän perästä, niin mä en tiedä, onko tää kuinka epäekonominen, että loppuisiko se virta sitten jopa 1,5 tunnissa sen striimauksen. Kato, kun se USB-C-liitäntä on sen striimaustapahtuman ajan varattu, niin sitä ei voi niinku ladata sillä hetkellä, koska se ikään kuin näyttelee line-in-kaapelin roolia. Mut hemmeti hyvä, siis nyt pitäisi vaan pysytellä terveenä ja yrittää. Kato, kun mun mielestä se on niinku vaikeinta tässä, kun on se kaikki epäilys ja itseinho ja muu. Niin jotenkin sen kautta mä yritän ponnistaa ja tehdä uutta. Kaiken pelon ja epävarmuuden kautta mä yritän niin kuin toimia ja katsoa, mitä se voisi tehdä. Koska edelleen tosi outo kokemus olla elossa ja kokea nämä biisit ja yhdistää niitä biisejä. Ei muuta. Striimaustutoriaali.